Kävi pikku vahinko. Siis. Itse rikko vahingossa renkaa. Tolle. Mä olin lanailee mettätietä. Ja siis mä oon koko päivän varonut täältä nurkkaa tässä, ettei se osu. Mutta sitten oli joku kohta, että en mä vaan huomannut sitä. Ja mä joudun soittaa iskä hakee mut täältä, mutta se ei valmiiksi irti. 505 pari pyörä pitäisi sopia tohon, joten kokeillaan sillä. Hupsiis. Se jätti pärälemän pois perästä ja hiljaa kotiin. Täällä se... Mulla on vielä katsotaan vähän tonne päin, että se pää. Tuosta meneekin. Kato, pistetään riemutavaraa mukaan. Joo, siinä on aika hyvän näköisiä. Joo. Mä tarvin kuulokkeet. Tää varmaan tippuu tästä sit. Ei. Mahdollisesti. S vanhat renkaat ja tiedätkö, tuo on ollut just sillä lainas, kun silloin kato mennyt jossakin renkaisesti, niin se on joskus lainas niitä. Pistetäänkö renkaspäin toista renkasta tonne tai Joo, voi olla. lämpeisikö yhtä? On ihan tuli kai. Rasva ulkopuolella. Nyt joku punkki paikalla. Mikä oli se kivi? Se mikä on lämmin. Tuo ei ole ainakaan. Tämän jälkeen ollaan kato jo vähän voimakas. Tietysti joskus kun kyntäjä alettiin 5 vuotta sen nämä kummit kato alle ja mulla oli se käsiveivattava, mikä on kaikki kone. Meni siihen. Ja on vielä ilmaakin ja kaikkea. Ei se nyt ehkä ole Keron kaunein kukkanen, mut kukkanen.